No tervepä taas. Tekastaanpa pikkunen unboxingi tämä, kun liittyy näihin videontekojuttuihin. Niin elikäs, ostin tuossa jokunen päivä sitten tämmöisen Hamaan kolmijalan. Ja niin kuin näkyy, niin 42,5 senttiä viiva 125 senttiä. Ja katsotaanpa sitten, mitä tämä paketti on syönyt. Ja sieltähän löytyy tuommoinen juttu, säilytys kautta kuljetuspussi. Ja aukastaanpa se. Ja tuon näköinen värkki hän siellä sitten oli. Monta kertaa ollut tämä tämmöisen isomman kolmijalan osto mielessä, mutta ei ole aikaisemmin tullut ostettua, mutta nytpä sitten ostin. Ja katsotaanpa sitten vähän tarkemmin. Elikäs tässähän on tämä, kääntyy tämä systeemi tuohon, saa ruuvattua pidikkeen sitten. Ja täällähän on sitten nämä jalkahommat, ja näissä on tämmöiset lukitusjutut näissä, että näitä saa näistä jatkettua sitten. Ja siinä on useampi noita jatkoja. Ja tämähän on edullinen vehe, että ostin tän tuolta Kärkkäiseltä. Tämä maksoi 19 €. Tämä ei minun mielestä paha hintani, ja varmasti meikäläisen kuvauksiin kyllä, mitä nyt tätä tulee käytettyä, niin varmasti on asiansa ajava systeemi. Mutta niin, minäpä lyön tämän pystyyn tuohon, niin katsotaanpa kohta, miltä se sitten näyttää. Siinähän se nyt on puhelin meinas vähän tuo tarkennus tuossa sekoilla. Tosiaan siinähän se nyt on, ja sitten muu hoksasi, että tässähän oli, kun tuon ruuvin kun tuosta aukaisee, niin tässähän on sitten vielä, saa nostettua nui ylös ton, ja laitan tuohon tosiaan ton puhelin kiinnikkeenkin sitten, mihin puhelimen saa laittaa tuohon väliin sitten. Ja lähinnä nyt tosiaan tämän ostin, niin just, että jos kokkailuvideoita sun muita tekee, niin saa sitten kuvata vähän ylempää, ja muutenkin saa vähän ehkä muihinkin videoihin vähän erilaisia kuvakulmia. Ja tosiaan Kärkkäiselle 19 €, että ei paha hinta. Mullahan on, mitä mä oon käyttänyt, niin on tommonen kolmijalka ollut aikaisemmin, ja aina jonkunlaisen korokkeen päällä sitten pitänyt että saanut vähän ylemmäs Mutta nyt sitten on tosiaan tommonen, eikä tosiaan paha hintainen, 19 €. Näin, mutta niin, eikä tässä tämän kummempia. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee, ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat.
Se on moro.